tommonen hilja on. Semmonen se on. Aika vauhdikas kaveri se on. Ei tullut yllätyksiä siis. Ei. Hyvät mä kerros, mitä me saatiin tänne. Eli laukaspelat tuossa laukas varmasti, mutta kyllä se saa kuunnella niitä, ettei se ole kielletty, että se ei kuulisi. Ei sillä ole mitään ongelmia äänen suhteen. Juokset päästä vedessä on hyvä tappeluoksista vaan se oli varmaan yllätys sulle. Kovuutensa puolesta niin hivenen pehmeähän se on. Vähän varoo sit kuitenkin, vaikka tuo erikoiskoe ei ollut mitään, mutta pimeässä näki selkeästi ja tynnyrinkin se oli vähän silleen, ettei ihan heti halunnut siihen mennä. Vähän matalana oli siinä vielä, mutta se on ihan ok. Temperamentiltaan niin erittäin vilkashan kaveri on. Se on +1. Kyllä se kaiken huomaa ja ehkä vähän liikaakin kun kiinnittää huomioon ympäristöön. Haasteita varmaan. Kyllä. Hermot +1A, hieman rauhaton. Hyvin pitää itsensä kasassa. Ei sillä ole mitään ongelmia sen hermojen suhteen. Se on aina valmis uuteen tilanteeseen. Ja taisteluhalu, leukölihasten käyttö, niin kyllähän sillä sitä on ihan kivasti. Tää menee ihan +3. Se taistelee tässä leikissä ihan hirveän hyvin, että pystytään just noin keppi, kun se temperamentiltä ehtii huomaa sen asian. Ja sitten se taistelee tuossa kelkalla. Yleensähän koirat saattaa sitten jopa lähteä pois, jos tolleen käy, että pääsee vapaaksi. Mutta kyllähän se siinä hyvin pyöri ympärille, ei lähtenyt mihinkään. Kyllä. Ja kyllä ihan 3 laitetaan tuo taisteluhalu. Ja puolustushalu, miten te laumaa haluaa puolustaa, niin kyllähän se haluaa puolustaa, että tietty mitä lähemmäksi hyökkää tulee, niin se menee vähän, että no, onko tämä joku leikki vai mikä tämä on. Että vähän epävarmuutta, niin, mutta ei halua kuitenkaan niin hampaitaan silleen käyttää, mutta yrittää ajaa. Ihan oli karvat pystyssä tältä takaakin katsottuna. Ja terävyyttä tuossa seinällä, niin se oli piirun verran niin lepsumpi siltä. Se näyttö, että se ei ollut niin kovaa näyttöä kuin tuolla sun kanssa, että yksinään kun oli, mutta kyllä se kuitenkin yritti heti saa huutelemaan, kun mä astuin esiin. Mutta mitä lähemmäksi tuli, niin sen enemmän se loppuu siltä. Sitten hän on ihan kilttikoira, että ollaanko kavereita, oltiinhan me. Eli se on kohtuullinen ilman jäljellä jäävää hyökkäyshalua. Ja toimintakyky vielä tuossa viimeisenä, siinä se kelkka ja pimeä huone on erikoiskokeet, niin tosiaan se kelkkahan meni ihan mallisuoritukseksi, että tietysti totta kai se taistelu auttaa sitä siinä. Mutta pimeä nyt ei ollut niin hyvä, mutta sen temperamentti vähän häiritsee, mutta suorinta tietä sitten kun älys missä sä oot. Joo, mutta ihan hyvin sitä pärjää näissä kaikissa muissakin osioissa, että +1 on kohtuullinen. Ja pisteitä tulee silleen, että niitä on 154 ja kaikki ne on kotiin vietäväksi. Tehtävä suorite.